Mitä nuo tähdet merkitsee, joita meidän kohdalla on kaksi, että tyttö ja poika toisilleen on tullut jo rakkahaksi? Mitä nuo tähdet merkitsee, joita meidän kohdalla on neljä? Omalle tytölle kättä annan ja muille käännän seljän. Mitä nuo tähdet merkitsee, joita meidän kohdalla on viisi? Toivon on loimet ja kaihon kuteet ja lemmenlangasta niisi. Mitä nuo tähdet merkitsee, joita meidän kohdalla on kaksi? Että tyttö ja poika toisilleen on tullut jo rakkaaksi. Mitä nuo tähdet merkitsee, joita meidän kohdalla on neljä? Omalle tytölle kättä anna ja muille käännä selkä. Mitä nuo tähdet merkitsee, että meidän kohdalla on viisi? Toivon on loimet ja kaihon kuteet ja lemmen langasta niisi.